Meillä on Työplussan kanssa toteutettu tämmöinen ODUM-kysely 2017 ja sen tuloksena sitten ammattilaiset työterveyshuollossa esittivät tällaista keinoa tukea meidän henkilöstöä työssä jaksamisessa, ja tämä on tämmöistä ennakoivaa työterveyshuoltoa käytännössä parhaimmillaan. Niin kyllä se tietenkin on se, että tämä henkilöstön ikääntyminen on tosiasia, ja silloin kun tavallaan tämmöinen keino on löytynyt, jolla sitä työuraa voidaan jatkaa ja se työn laatu ja elämänlaatu nousee, niin sitä pidemmällehän työntekijä jaksaa sitten kuntaa palvella, ja kyllä me halutaan myöskin olla hyvä työnantaja, että lähellä eläköityvää ikää olevat henkilöt ja vanhemmat henkilöt myöskin jaksavat sitten tehdä työnsä parhaalla mahdollisella tavalla ja saavat siitä työiloa. Toholamin kunnassa esimerkiksi nyt huomattiin sitä, että näissä sairauspoissaoloissa oli tapahtunut positiivinen lasku verrattuna edelliseen vuoteen. Että vähän voidaan nimittää, että mahdollisesti avokuntoutukseen on ollut siihen positiivista merkitystä, että ne sairauspoissaolot on joka osastolla laskusuunnassa. Kuntoutujat ovat käyneet minulla yksilöä vaihtamassa kuulumisia sitten, ja he ovat kyllä kokeneet, että ovat siitä saaneet niin kuin uutta virtaa, ja se oma projekti on jatkunut. Että mielenkiinnolla odotan, mitä syyskuussa sitten, kun meillä on sitä verrokkia sitten heiltä, että mitä on tapahtunut sen koko vuoden aikana. Toholamin kunta voi suositella kyllä tätä myöskin muille, että olemme saaneet positiivista palautetta henkilöstöltä ja työnantaja on kokenut, että tällä on ollut sitä ennaltaehkäisevää vaikutusta, niin kyllä voin suositella myöskin muille ottamaan käyttöön tämän järjestelyn. Siinä voittaa kaikki.